Hei sinä! Oletko miettinyt, minne haet opiskelemaan toisen asteen opintoja? Älä mieti enää. Minä näytän sinulle, miksi sinun kannattaa hakea Lahden Lyseoon. Lahden Lyseo tarjoaa laajan ja monipuolisen valikoiman opintoja ja linjoja. Lahden Lyseossa on ei 2, ei 3, vaan 4 erilaista linjaa. Urheilusta kiinnostuneille täydellinen paketti löytyy urheilulinjasta ja liikuntapainotteisesta linjasta. Nämä linjat mahdollistavat urheiluuran edistämisen opintojen ohella. Ideaalinen paikka juuri kisapuiston tyvellä tarjoaa hyvät mahdollisuudet erilaisten lajien harrastamiseen. Juuri tältä linjalta ovatkin valmistuneet monet huipputason urheilijat. Lumate-linja on kaikille teille luonnontieteistä, matematiikasta ja ohjelmoinnista kiinnostuneille. Lukiossamme on paljon eksklusiivisia kursseja, kuten kemian ja biologian labrakurssit sekä 15 ohjelmointikurssia. Ja nämä huippuluokan tilat tekevät opiskelusta taatusti mieluisaa ja mielenkiintoista. Ja kuka tietää, ehkä sinustakin on seuraavaksi Einsteiniksi. Ja tietenkään emme unohda teitä, perustuunarit. Yleislinja on täydellinen kaikille, sisältäen sopivasti oppiaineita tieteestä taiteeseen. Lukiossamme voit myös käydä muiden linjojen kursseja omasta linjastasi riippumatta. Joten mitä odotat? Hae seuraavassa yhteishaassa Lahden Lyseoon ja ylläty positiivisesti!